Tänään on 29. päivä marraskuuta, on vuosi 2025 ja tänään täällä Kärsämäellä vietetään joulun avajaisia. Ohjelmassa on myyjäiset ja avajaiset ja vuoden kärsämäkisen julistaminen tuolla Kataja-areenalla ja sitten liikkeet täällä ovat tietenkin aktivoituneet. Muun muassa tuolla kierrätyskeskuksella on aina melkein jo perinteeksi muodostunut tällainen jouluinen myyntipöytä ja se on kovasti suosittu, koska siellä on aina esillä vanhoja joulukoristeita ja esineitä ja tekstiilejä. Siinä on sellaista nostalgian ja vintagen ja retron henkeä. Siellä paljon ihmiset sitten katselevat ja ostelevat ja saavat muistomatkojakin aikaiseksi, koska muistelevat sitten lapsuuden ja nuoruuden aikaisempia jouluja. Mutta nyt sitten tässä on tällainen Jokihelmen opiston toimipisteen näyteikkuna tai tähän ovelle. Tässä on 2 ovea ja tämä ovi on käyttämätön, niin tähän on hienosti keksitty tällainen jouluinen asetelma, näyteikkuna-asetelma. Aikaisemmin menneinä vuosikymmeninä tällaiset näyteikkunat olivat hyvin yleisiä ja yritykset ja liikkeet ja kivijalkakaupat laittoivat tällaisia näyteikkunoita sitten varsinkin joulun aikaan ja nyt tässä on vähän samantapaista ajatusta selvästi taustalla. Tässä on paljon tämmöisiä perinnetavaroita ja sitten tätä joulua ja voin sanoa, että tämä on hyvin jouluinen ja mukava näyteikkuna, että on piristystä silmälle ja virikettä näin joulun alla. Toivottavasti ihmiset tämän löytävät ja näkevät. Näytän tässä vielä lähemmin näitä. Tällainen.